Jakso 9, marraskuu 1926, harmauden hallintaa ja itsenäisyyden odotusta. Jos lokakuu oli vielä sähkövalon ja kaupungin loistoa, marraskuu on Helsingissä totuuden hetki. Se on kuukausi, jolloin meri muuttuu lyijyn raskaaksi ja päivänvalo tuntuu vain lyhyeltä, huonosti valaistulta välisoitolta kahden pimeyden välissä. Meillä Cafe Ekbergillä tunnelma on tiivistynyt, tupakan savu leijuu raskaampana ja keskustelut kääntyvät pintarakenteista syvemmälle kansakunnan psyykeen. Muistan erään marraskuun iltapäivän, kun pöytääni istahti nuori historian opiskelija, innokas mutta selvästi maailman tilaa murehtiva mies. Hän puhui lähestyvästä itsenäisyyspäivästä ja kysyi minulta, John Barbara, olemmeko me todella vapaita vai olemmeko vain vaihtaneet yhden isännän toiseen, nyt meitä hallitsee itsemme pelko. Katsoin häntä ja sanoin, vapaus ei ole juridinen tila, se on kognitiivinen saavutus. Me olemme itsenäisiä paperilla, mutta mielemme kantaa edelleen vuoden 1918 arpia. Katsokaa ympärillenne, me rakennamme instituutioita, mutta pelkäämme edelleen naapuriamme. Todellinen itsenäisyys alkaa siitä hetkestä, kun emme enää määrittele itseämme vastustajamme, vaan omien arvojemme kautta. Hän jäi tuijottamaan kahvikuppiaan. Marraskuu on sellaista aikaa, se pakottaa meidät katsomaan peiliin ilman armollista kesävaloa. Politiikassa marraskuu oli hiljaista, mutta vaarallista odotusta. Kyösti Kallion vähemmistöhallitus huojui. Budjettikiistat eivät olleet vain numeroita, ne olivat ideologisia taisteluita siitä, mihin suuntaan nuoren valtion resurssit ohjataan. Tapasin erään pankkiirin, joka oli huolissaan inflaatiosta ja maailmanmarkkinoiden epävakaudesta. Totesin hänelle, raha on pelkkää luottamusta ja tällä hetkellä luottamus on kallein raaka-aineemme. Jos hallitus kaatuu, me emme menetä vain hallintoa, vaan me menetämme ennustettavuuden. Samaan aikaan Helsingin sivistyneistö valmistautui talvikauden juhliin. Radio, josta puhuimme syyskuussa, oli jo muuttanut tapojamme viettää iltaa. Ihmiset eivät enää kokoontuneet vain toreille, he kokoontuivat olohuoneisiin kidekoneiden ääreen. Se oli sosiaalinen atomisaatio, joka alkoi juuri tässä kuussa siirtymä julkisesta kansalaisesta yksityiseksi kuluttajaksi. Marraskuun lopussa, kun maa sai vihdoin ohuen lumipeitteen, tunsin pienen helpotuksen. Valkoinen väri toi edes hieman valoa tähän pohjoiseen melankoliaan. Kirjasin muistiinpanoihini, marraskuu 1926, Suomi on pysähtynyt odottamaan. Me olemme rakentaneet kuoren, mutta sielu on vielä rakennusvaiheessa. Päiväkirjaani kirjoitin, marraskuu 1926, harmaus hallitsee kaduilla ja kabineteissa. Strateginen riski, jos itsenäisyys muuttuu vain juhlapuheiksi ilman todellista sosiaalista integraatiota, me rakennamme hiekalle. Ensi kerralla siirrymme joulukuuhun 1926. Silloin juhlimme itsenäisyyttä ja kohtaamme vuoden pimeimmän hetken, mutta myös suuren poliittisen yllätyksen, kun hallitusvalta vaihtuu tavalla, jota harva osasi ennustaa.